hyvin Peltoselle. Peltonen 1-1 vastaan tilanne. Ja jättö! Ja hyvä jättö tuleekin. Ja siellä Lepö! Ensimmäinen kunnon hyökkäys. Niinimaa laukaisee. Ja Ville Peltonen jysäyttää 8:07 ajassa Suomen 1-0 johtoon. Kovaa laitataistelua. Lehtinen. Hyvin Ville Peltoselle ja Peltonen vetää! Nyt saa jo vähän venyttää lauseita. 2-0. Suomi pääsee 2-2 vastaan. Ville Peltonen. Saku on takana. Saku. Ja siinä on paikka. Ja sieltä se tulee. Ville Peltonen 3-0. Mutta se on kyllä tosi vaikea tehtävä ja Koivu pyörittää sinne puolustuksen keskustaan. Losikkapuolelta laukaus. Saman tien tasapaino menee, mutta Ville Peltonen ottaa kiekon ja tulee samaan paikkaan. Jutila lauko ja siellä on 4-0. Ja jokohan nyt taittuu selkäranka. Ei kuulu Sverige, vaan kuuluu Suomi. Sekunnit kuluvat. Olsson. Suomi on maailmanmestari. Ruotsi vielä yrittää. Myllys torjuu. Liput liehuvat. Kluben huutaa. Suomi voittaa maailmanmestaruuden. Suomi ottaa MM-kultaa. Se on siinä! Se on siinä! 4-1. Suomen historian ensimmäinen MM-kulta on varmistunut.